Salo. Tämä on mun tabletista ja rupesin filmaamaan toi MyPipelin takia. Se tuli erikoinen ruutu, niin mä haluan selittää sen, mistä on kysymys. Eli mä vaan käydistin MyPipelin, mä joudun tällaiseen ruutuun. Tämä tulee silloin, kun ohjelma asentaa ekan kerran. Ja nähtävästi se on päivittänyt nyt sen. No, tämä on kyllä aika kummallinen ruutu, mutta tämä tarkoittaa sitä, että tässä voidaan säätää vaikka sitten fontin kokoa, eli content font, se on niin kuin se sisältö, Raamatun teksti on sitten toi fontin koko, ja mä oon joskus säätänyt varmaankin tuohon. Interface fontti on tuossa siis, no mitähän nyt tapahtuu, tuosta voi säätää sitten sitä kokoa, niin se varmaan tässäkin säätyy vähän sen mukaan sitten, niin kun näyttää. Mä panen tuohon samaan, mulle sopii tuo, ja se on hyvä videoiden filmaukseen. No sitten tässä myöskin saa erilaisia teemoja, niin kuin värisettejä vaihdettua, miltä se näyttää. Ja sitten tuossa sanotaan näin, että se perustuu moduleihin, joita voidaan hallita ja ladata. Tuossa kuitenkin näyttää olevan sillä tallessa nämä, mitä mulla on täällä. Ja tämä on semmoinen käynnistys, mä laitan tähän Bluetooth-hiiren tähän tablettiin, eli siis näette hiiren nyt liikkuvan tuossa, ilmeisesti se näkyy sinne asti. Eli Bluetooth-hiiri on erittäin suositeltava, jos haluaa käyttää hiirtä. Nimittäin tabletissa ja yleensä Android-laitteessa puhelimessakin toimii PC-hiiri. Tarvitaan vaan semmoinen OTG-kaapeli, One to Go, OTG. Värityläinen kaapeli, joka sopii siihen latausliittimeen, USB-2 tai USB-3 latausliittimeen, ja siitä tulee ulos sitten se normaali USB-liiti. Kannattaa mieleen hankkia semmoinen, missä on 10 sentin johdonpätkä, vaikka siinä välillä se on kaikista hankalin, se on semmoinen pitkä niin kuin torni, niin kuin tässä on tämä lusikan varsi, jos tämä on nyt se liiti ja se laitetaan kiinni, niin se vääntää sen alkuperäisen liitteen kaikkein helpoiten rikki. Eli toisin sanoen ei semmoista tornia, että on pitkä liitin, vaan se vaan, että on pienempi se liiti, joka tarttuu kiinni laitteeseen ja siinä on vaikka 10 sentin johto ja sen päässä on vasta se USB-liiti. No, kuitenkin OTG-nimellä se löytyy. Ja niin jos pitäisi niin kuin käyttää USB-kaapelia vaikka näppissä tai väliaikaisesti, silloin jos näyttö rikkoutuu, sisällön voi pelastaa vielä sitten käyttämällä sitten ihan kytkettävää hiirtä. Nyt se tarvitsee, mitä ohjelmaa tähän tarvitsee, että se ohjelmasta laitetaan päälle, tehdään pari Bluetoothista. Tämä on normaali tavallaan, se kannattaa. Mä oon maksanut tästä vain 150 kruunua, eli 15 euroa, tämä nimikin on Logilinkki. Se oli erityisen halpa tämmöiseksi hiireksi. No, tällä hiirellä on määrätty tarkoitus tässä. No, mä koitan selvitä tästä ohjelmasta. Mä vaan pakkaan tuosta ylhäältä, siis pakkaan meidän ruutsia, anteeksi, pakkaan. Tuosta peruutan takaisin. Niin, eikä tuo muuta kuin noita asetuksia vaan kysyy. No, niin se palasi tänne ohjelmaan sitten. No, tällä Bluetooth-hiirellä on juuri se tarkoitus, että kun täällä on näitä Strongin numeroita, vaikka tuossa 4750, niin silloin on helppo napsauttaa niitä. Ja sen jälkeen päästään katsomaan sitten sanakirjasta täältä sen sanan selityksiä englanniksi. Katsotaan vielä, mitä muuta tuosta nyt löytyy. Onko tästä vielä, voi vaihtaakin, täällä on Strongin sanakirja toinen. Se olisi varmaan kaikkein kuuluisin. Ja sinne Strongin sitten merkitykset sitten täällä. Onko ne vaan viittauksia jo, niin johonkin muuhun. No taas joku toinen sana. Blessed. Tässä nähdään tämä erotus, että autuat ovat sävyisät, sillä he saavat perian maan. Niin se on englanniksi blessed, eli siunattuja ovat sävyisät. Autuas tarkoittaa myöskin ylionnellisia, eli ylionnellisia ja siunattuja ovat sävyisät, sillä he saavat perian maan. Ja juuri Toivo Koilo, suuri ilosanoma sanoo, Toivo Koilo, niin kyllä se on suuri ilosanoma, todellisen nimi, niin se sanoo tämän sanan sävyisät.
että joku muu raamattu sanoo hiljaiset. Sävyisä on eri asia. Jeesus oli sävyisä. Jeesus ei ollut hiljainen sydämeltä, vaan Jeesus oli sävyisä sydämeltä. Sen sanoo myöskin Jumalan kansan pyhä raamattu. Olen sen sieltä oppinut ensimmäisen 90-luvulla. Kiitos Jumala. Eli on merkitystä sillä, että mitä raamattu on ollut. Eli tässä toivokoulu suuri osa edustaa tarkintaa. Tässä näkyy, mitä tässä mulla löytyy näitä. Tässä hiiren pyörällä pystyy pyörittämään näitä aika kivasti. Sopii hyvin hiiritäänkin kanssa. Menen vaikka ylös ja alas. No, mä en vaihda sitä. Se saa olla toinen kohdun suurin osa. No sitten, miten se olikaan, jos tuosta blessed-sanaa naksautellaan, niin nyt onnistuu naksauttaa. Tämä, nimenomaan tämä Bluetooth-hiiri sopii sen vuoksi erittäin hyvin tabletin tai miksi ja puhelimenkin kanssa, että juuri tässä ohjelmassa MyBibleissa on vaikea sormella saada napsautettua näitä pieniä indeksinumeroita. Fontin koon suurentaminen voi auttaa, mutta se voi joskus vaatia 10 kertaa yritystä, että osuu se sormi just silleen sopivasti. No nyt se osuu sormellakin, lähti tuo yksi sana. Otetaan toi Blessed uudelleen tuosta. Hiirellä onnistuu se helpommin. Nyt ei tapahdu mitään, kun mä klikkaan sitä hiirellä. No nyt se otti sen. Eli se löytyy tuolta, mutta hakiko se sen, niin se on vielä yksi kysymys. Blessed. Pitäisi se jossakin nähdä se. Joo, se Blessed, tuo sanotaan KJV, se on Blessed. Että se yleensä tulee oikein. Voihan tonkin tuosta, niin ottaa vaikka, osaako kopioida oikein nopeammin, mä vähän kokeilin. Ei osannut kopioida tuolla, tai se ei jostain syystä anna tai ymmärrä sitä, mutta jos mä painan sormella tätä valittua tekstiä nyt, se ei sittenkään oikein osaa, se lähtee niin kuin siirtää sitä jonnekin, mutta se ei ehkä onnistu siitä toisen ohjelmaan. Tässä on pikkusen ehkä tämmöistä puutetta, että jos mä haluaisin tuon kopioida tuosta nyt ja laittaa sen kielenkääntäjään, niin se ei sitä tuota kuitenkaan osaa antaa ulos. Mutta tällä tavalla sitä kuitenkin voi katsoa näitä sanojen merkityksiä englanniksi tässä MyBible-ohjelmassa. Täällä on niin kuin laajat valikot ja suppeat valikot ja se sitä sitten niin kuin pitää olla nämä laajemmat valikot päällä, että voi käyttää tuota Strongin numeroita ja sitten saada ne näkyviä. Oliko se niin kuin tuosta painetaan kauemman aikaa tuosta noin, niin no siinä on se, että mikä vaan, niin kuin, mikä on nopeasti valittavia moduleita, okei. Finska, Suomi. Ja oliko se nimenomaan tässä tapauksessa kysymys vaan, että yksi valitaan, se on siinä mun kohdassa. Se on toi toivokohdosuuri. Ja kyllä se, ne on ne kaikki, koska se on tuolla. Niin. Okei. No, se nyt tästä sitten, että sillä tavalla se toimii, mutta kannattaa käyttää siis New King Jamesia tai King Jamesia. Tuo kuva on vähän edessä, mutta täältä, mulla on täällä hankittuna New King Jamesia. Tämä on semmoista modulipeliä, että näitä saadaan sitten vähän eri paikoista. Näin. Tämä nyt mä voisin kääntää, nyt mä hukkasin sen paikan, mutta mä pääsen jollakin vielä tuonne Blessedin juttuun takaisin. Navigate back tuosta. Tämä on niin merkittävä tämä, että mitä tässä lukee. Jos tämä, otetaan tämä kolmas jae vielä esille tuota niin ampista. Eli otanpa se ampista tuossa. Amp Classic tuossa. No niin, sitten mä merkitsen sen, mä painan sitä hiirellä, että se on sama kuin painan sormella. Ja mä painan siis hiiren tuolla oikealla napilla pidempään, joo näin se menee. Ja mä myöskin voin painaa sormella pidempään tuota jaetta, niin se on valittu, noin se on valittu. No sitten sen jälkeen tuosta mä kopioin sitä mä hiiren, mutta tämä hiiri varmaan näkyy siellä, niin tuosta mä kopioin nimenomaan ton jakeen nyt. No katsotaan sitten,
saa mennä, sehän pelattuna hiilellä ihan kokonaansakin. Olisiko täällä ollut tämä Deep Language jo laitettuna tässä? Tässä vasta vähän ohjelmia, kun tämä uusi tabletti. Ostettu sieltä Black Friday-alennuksesta, silloin sai hyvää hintaa sitten. Tämä on niin kuin tämmöinen tuottajaversio, tässä on 128 gigaa omaa muistia. Plus vielä muistikortti on 256 gigaa, kiitos Jumala. Eli Lenovo on 10 tuuman tabletti. No joo, sitten paina hiire oikeata ja liitetään se sinne. Painetaan Enteriä, vissiin tämä on tämä Deep Language. Tämä on parempi kääntäjä kuin mitä on Googlen kääntäjä. Se pitäisi tietysti ilmestyä. Plus, onko nyt jotakin, mistä pitäisi naksauttaa vielä, tai pannaan toi pois tämä. No joo, ei se vielä tunnu. Mikä siinä, kun se vielä osaa kääntää. No, se oli kyllä erikoista. Ei ole koskaan jättänyt kääntämättä aikaisemmin. Siinä on nyt kuitenkin se teksti. Ja vaikka se olisi liitetty, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Ja se tietysti, että mille kielelle, entä sitten tuosta, mistä sen kielen pääsee valitsemaan. Nyt on pikkusen hukassa tämä Deep Languagein toiminta. No kyllä se on sama digit, tai sitten inglis. Kieli on sitä, mutta se, että mille käännetään, niin se täytyisi pystyä valitsemaan. Tuo kieli on englantia. Ja olipa muuten kumma. Tämä on yleensä toiminut mulla hyvin, mutta nyt se teki jonkun tiltin tämä, että se ei vaan käännä. Sitten täytyy mennä vaan Googlen käännökseen, koska tästä hiirestäkään nyt voi ne johtua, mutta oli kumma juttu. Se olisi nyt vaan pitäisi toi kääntää, kun painaa tuota Enteriä tuosta, mutta ei se tee mitään. Ei siinä muutakaan OK-nappia, jos painaa näppis pois, niin ei tässä ole muuta. Ei ole niin kuin mitään muuta, kun se vaan pitäisi toimia, mutta se ei osaa. No, vaihdetaanpa sitten Googlen kääntäjän, kyllä sekin täällä jossakin on. Tuossa on Googlen kääntäjä, tuossa Översetti lähtee kääntiin. Siinä on tumma tausta. Onko se vielä leikepöydä? Kyllä se pitäisi toi jotakin muuta. Se ei ole nyt se. Mä painan sormella tuossa kauemman aikaa, niin se pitäisi tulla se leikepöydä. Ja se kääntäjä nyt vieläkin niin kuin vähän nikottelee. Tuosta vaan pitäisi päästä eroon. Vaan taas sormella. No nyt se tuli jo kerran. No liitetään sinne. Androidissa muuten täältä voi löytyä semmoinen leikepöytä, missä on enemmänkin. No se riippuu ohjelmassa, tai ei osaa näyttää, mutta silloin niin kuin voi olla 5 tai 10 aikaisempaa juttua, mikä on pantu leikepöytä. No joo, mikä sitten vielä sinne maksaa, ettei se sitä näytä. Kyllä se alkaa pelata vähän pientaan tekstin, mutta sitten vaat finska. Se sitten, onko jotenkin vielä, että se ei, tämä pelaa pikkuisen. Se on varmaan jotakin tuon fontin tai tekstin kanssa kummallista, kun tuo edellinen kääntäjä ei kääntänyt. Tai ei osaa rivittää sitä nyt, mutta luetaan sen nyt kuitenkin, vaikka se on aika pientä. Saisi olla isompi fontti, mutta tai ei osaa nyt sen paremmin. Autuaita, onnellisia, kadehdittuja, hengellisesti vauraita, elämän ilolla ja tyytyväisyydellä Jumalan suosiosta ja pelastuksesta. Suosiossa ja pelastuksesta. Sitten mä siirrän tuota tekstiä. Ulkoisista olosuhteista riippumatta. Ja me keskitytään vielä, nämä ovat alkukielisten sanojen niin kuin vivahteita ja laajempia merkityksiä. Ovat hengellisesti köyhät. Nöyrät, jotka pitävät itseään vähäpätöisinä, sillä heidän on taivasten valtakunta. Toinen käännös on, että he eivät pidä itseään arvokkaina, niin se on sama kuin vähäpätöinen. Eli semmoisia ovat hengessä köyhät. Se tarkoittaa, että olisi niin kuin vähän armolahjoja tai sillä tavalla, tai että ymmärtäisi hengellisiä asioita, tai niin, se tarkoittaa hengessä köyhyä, ei ole siis sillä tavalla, vaan se, no tässä on se oikea, mitä se tarkoittaa. Amp Classic-raamattu kertoo sen. Myöskin kirjana on tämä sama raamattu. Amp Classic. Tässä on pikkuisen vaan jotakin erikoista väliaikaista käännösongelmaa, että se
se tuottaa, voihan tuosta aktivoida, että se pelaa vähän paremminkin ehkä sitten toi, tai se näkyy toisten appien päällä. Voin sitä vielä käydä katsomassa, että tuliko se yhtään paremmaksi ottaan tuosta tuon. Eli tässä on tuota, siinä on varmaan jotakin erikoista, tuossa fontissa tai koodissa Deep Language ei käynnistynyt. Tämä Deep Language on kuitenkin niin jollakin tavalla epävirallinen appi, että josko se on vaan lakannut pelaamasta. iPhonelle sitä saa alkuperäisen ja Windowsille ja sitten tuota nettisivuna. Mutta Android-appi on vissi jotenkin sellainen, että se jonkun ulkopuolisen tekemä, joka käyttää sitä nettisivun käännöstä, ja nyt se ehkä nettisivu on muuttunut ja se ei osaakaan kääntää. No kuitenkin, niin tästä jakeesta on kysymys, painan sormella tuon jakeen tuosta. Mikä on vielä, että tuoksi tästä mitään niin kuin, taas vähän karkas toi, navigoidaan tuolta, niin takaisin tuolla. Painetaan edelleen sormella tuon jae ja katsotaan vielä, mä pidän kauemman pohjassa, tuleeko siihen sitten vielä muita vaihtoehtoja. Ei tule muuta kuin se, että se on vaan, tuolla voidaan kopioida napilla, tai tällä päästään sitten suoraan tuohon jaevertailuun. Voidaan senkin katsoa, että sitten jos ei tarvitse kääntää sitä englantia, tai jos ei tarvitse, kun ei tarvitse kääntää, niin tuosta voi suoraan lukea sitten. Eli amppi on käännössä, kannattaa katsoa, että mitä jokin tarkoittaa, jos on vaikea ymmärtää Raamatun vaikka. Mä oon tehnyt monia vuosia sitten Facebookiin tällaisia juttuja, tällaisia käännöksiä, ja niissä on ollut voitelu, kun mä oon tehnyt sen. Kiitos Jumala, että tässäkin on se. No sitten täällä vielä on tuota svenska, pitäisi olla SKB, missä se SKB, onko se johonkin kadonnut? Se on se svenska särbiblen, eikä täällä ole sitä. Tai sitten jos sitä vielä olisi kuitenkaan laitettu, pitäisihän se täällä olla. Pitäisi käydä moduulien latauksessa sitten. Voin tästä ottaa tämmöisen pikkuisen MyPiper-videon, kun se nyt tuossa menee, niin käydäpä sitten moduulien latauksessa. Eli mistä vaan otetaan tuosta toi. Pitäisikö toikin katsoa, että jos miten näitä saa tuota, toi ei ole oikein kohta. Mä suljen vaikka tuosta tuon yhden ikkunan pois. Sitten miten yleensä saada noita ikkunoja lisää. Nyt on vähän vähemmän kuin äsken. Niin se on tuosta valikosta ja täällä on vaan Piper Window. Tuosta se vaan tulee, tuossa on toi Piper Window. Eli mä voin täälläkin näyttää, tuossa on mun kuva yläpuolella. Mä otan sitä sormella vaikka Piper Window. Tässä tuli yksi lisää. Niin kuin. Mutta nyt täältä puuttuu jostakin syystä se SKP, Svenska Särenpiipele. Mä käyn sitä hakemassa sen tänne. Eli suurin osa raamatusta saadaan suoraan. Suomen ja Ruotsin raamatut saadaan suoraan noin 10 joka erilaisia käännöksiä. Mutta sitten joitakin englanninkielisiä arvoraamattuja on haettava toisella tavalla. Se on käsitelty sitten muissa videoissa, kuinka ne haetaan Venäjän PH4-sivuilta. Mutta totean, että tässä ei ole, niin melkein mennään tuosta valikosta, vaikka kolmen pisteen valikko tuosta. Täällä jossakin on modules tai jotakin sellaista. Joo, tuossa on modules. Ja tässä on niin kuin ekana pienemmät valikot päällä, nyt tämmöinen isot valikot. Niin. Kato, että mistä ne pienemmät valikot nyt saikaan. Mä sitä heti keksin, mutta noin päällä kuitenkin. No sen jälkeen mennään tuosta kohdasta moduulesta tonne. Ja silloin jos on suomenkielinen tablet, tai varmaan suomeksi, että tunnistaa tuo finska tuosta. Mutta no nyt se lähtee etsimään sit saatavilla on paljon moduuleita. Mä voisin vielä katsoa, kun mä varmasti toi Fifi päällä, että se on pudonnut pois siitä, kun se kestää toi. Kyllä se on toi eka noista, kyllä se on päällä. Saanko mä syödä tuota? Joo, saathan sä syödä. Mä teen yhtä videota Marjoissa tässä nyt pikkuin. Eli täältä etsitään vaan kieli, nyt siinä ne moduulit tuli. Eli on saatavissa siis 3, 4 ja 6 moduulia.
tästä voisi vielä valita jostakin sen, että me etsitään nimenomaan raamattumoduleita, eikä niin kuin esimerkiksi hengellistä hartauskirjallisuutta. Niin se on tässä alempana, on toi all module types. Tuosta täytyy koputella ja rajoitetaan tämä haku raamattuihin. Tuosta Bible modules. Nyt se hakee taas niitä. Se varmaan näyttää sen määränkin kohta. Joo, eli 2390 raamattua on saatavissa tämän kautta 894 kielellä. Ja se on aika paljon. Ne on ne, mitkä saadaan suoraan tämän kautta. No nyt, koska tabletin kieli on suomi, niin se suoraan näyttäisi tuosta suomenkielisiä, jos mä painan tuo, voidaan me katsoa sen suomalaisia varten. No nyt tämä ei näytä yhtään keltaista. Jos tänne olisi tullut korjauksia tai päivityksiä tai uusia, niin se näkyisi keltaisella. Mutta nämä kaikki mulla varmaan on, mitkä täällä on saatavissa. Siinä ne lukee. Toive Kolosuuri on sama se suomen kielen tarkki. Myöskin Aapelin saarnassa olla uusi testamentti. Ja kun tietysti näissä aakkosissa ekana, niin no joka kun nuo numerot on ekana, missä on nyt biblioita ja vuosilukuja, mutta tuossa on FIA, ASUT ja sitten on muun muassa tuo alaviiteversio vielä, jossa ne kirjassa ovat alaviiteet, se on harvinaista, että on ohjelmassa. Se on arvokasta myöskin, mitä se kääntäjä on kommentoinut sitten jostakin asiasta tai käännöksestänsä. Nekin ovat siellä. No, mä tulin sitä vahingossa pois, mennäpä sitten uudestaansa tuolta vaan modules ja katsotaan muistaakseni mitään, missä me oltiin vai. Onko se tehtävä kaikki nyt uudestaansa vielä? No nyt se on lukkitunut suomenkielisiin. No mennään nyt tuonne, vaikka toi mai, niin tulee varmaan kaikki kielet sitten. Mä vain sen tuolta mai. Tai sitten all voi valita. Ihan tuosta alhaalta otin toi mai ja minun kielet. Sitten ne varmaan mitä täällä mä oon ottanut jo. Niin tuosta vaan svenska. Tänne ei ole tullut yhtäkään uusia, mutta puuttuu se SKP ja tuossa se on, mä en vaan huomaa sitä ladata. Mä valitsen tuon ja sitten tuolta omaan koriin tulee tuolla se ladataan noin sitten. Ja ladataanko yksi, pannaan vielä down. Näin se pelataan. No nyt kun tästä vaan mennään pois, mä peruutan vaikka tuosta. Niin se tulee tänne. No sen jälkeen täällä valikossa, jos mä otan sormella tai vaikka nyt hiirelläkin tuosta tuon. Tuosta valitsen käännöksen, täytyisi olla se SKP, se on tuossa Svenska Särpiipen. No nyt me saadaan sitten nähdä se, että mitä tämä Svenska Särpiipen sanoo tästä. Saalikali lyklika välsingade är dom som är fattiga i anden. Ja sitten sen mielestä, tämän kääntäjän mielestä se on sitten jokin hengellinen kerjäläinen. Mun mielestä se ei ole sitä, tämä kääntäjä ei ole ymmärtänyt tätä todellista merkitystä. Näinkin voi joskus käydä, koska hän on kommentoinut tuossa. Se on tuulettu. Niin, ruotsinkielinen tämä, joka on monessa kohdassa hyvä, tämä Svenska Särpiipen, niin se kääntää tämän, jos mä olen tämän suomeksi, autot ovat hengessä köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Sitten kun katsotaan englanninkielestä Amplifier-käännöksestä, niin se sanoo niin, että autot ovat niin kuin nöyrät, jotka eivät pidä itseänsä arvokkaana. Se on se oikein merkitys. Siinä on vielä pidempikin selitys, kun mä äsken tämän videon puhuin jo sen. Mutta sitten tämä ruotsinkielen kääntäjä, tämä ei ole jäänyt Amplifier katsomatta tällä kaverilla. Että hänen mielestä se on vain hengellinen kerjäläinen, siitähän nimenomaan ei ole kysymys, vaan siitä, että hengessä köyhä, niin hän on nöyrä. Tarkoittaa, että hän tarvitsee Jumalalta sen hengellisen viisauden, että se ei ole hänessä itsessänsä. No joo, se ei tässä oikein osannut sitten toi kääntää, mutta se tietysti kielioppia tuossa sitten on jotakin, mutta monesti tämä on hyvä, ja tässä on aika paljon kommenttia, ja tästä Feskas RPPstä sanoisin vielä, että tämä on appina ja tässäkin ohjelmassa tämä on parempi kuin kirjana. Mä tilasin sen kirjan, mutta se oli kovin kallis, 240 kruunua. Silloin kun se tuli saatavilla, olisiko ollut pari vuotta sitten. Mutta kirjassa on kaikki mustalla. Olisi näkö jotakin kuviakin, mutta kirja on mustalla kaikki, niin se on vaikea erottaa, että mikä on kommenttia ja mikä on raamattu. Se on niin kuin tässäkin. Tässä on muutamia sanoja. Tuossa Dopörehan Underbisa. Dom osaade ja niin edelleen saalika, äänden somma fattika jo ande. Ja siinä toi epäonnistunut, että se on niin kuin hengellinen kerjäläinen, siitä nimenomaan ei ole kysymys, tämä on hauska kohta.
Mutta Amppi sen kertoo meille kuitenkin, että mistä oli kysymys. Mutta mä tarkoitan sitä, että tässä on niin paljon kommentteja, että on vaikea löytää, mikä on Jumalan sanaa, jos ei ne olisi eri väreillä, niin kuin tässä on tuolla harmaalla on nuo kommentit. Ja kommentteja on kahdenlaisia. Hakasulussa on kääntäjän omat niin kuin kommentit, jotka on aika pitkiäkin. Ja sitten taas nämä tavallisissa suluissa olevat tässä mun kuvani alla, niin nämä ovat sitten tuo lyklika, väsingar, eli se on onnellinen ja siunattu, niin sitä tarkoittaa justiin tämä, joka suomeksi on autuas, tämä englanniksi blessed, autuaita, yli onnellisia, siunattuja, ovat niin, ne jotka surevat, koska he saavat lohdutukseen. Täällä sanotaan laupeuden. Että on syytä muuten pitää sitten rinnalla tätä New King Jamesia. Mullekin yksi saarnaaja ja ystävä, joka on meidän onnirukouksessakin merkittävä julistaja oli käymässä, niin suositteli just tätä. Hän on Rauno Helppi. Ja mä muutenkin teen sitä, mutta niin hänkin mainitsi juuri tämän New King Jamesin, että siinä on tarkka raamattu. Näin se on todella. Olkaa kaikki sinut, ja tässä on nyt pikkuinen video tästä aiheesta, tämä saattaa olla 30 minuuttia, niin se varmaan riittääkin, mutta tuli no vähän vaille 30 minuuttia, mutta kuitenkin MyPipelle yksi pätkä tuli, ja samalla tämä hiiri tuli nyt esiteltyä, näin, eli tämä on ollut halpa, tämä Logilink-merkkinen Bluetooth-hiiri. Ja nimenomaan Bluetooth-hiiren etu on se, että se ei riko tuota latausliitintä, koska se on aina riski, jos sitä laitetta liikutellaan, ja siinä latausliittimessä roikkuu kamaa, joku hiiri tai näppäimistö, niin se on vaara mennä rikki. Sitten siinä täytyy olla Bluetooth ja kaikki, mikä liitetään Androideihin. Siitä syystä, että ainoastaan ladataan sitten, kun se pannaan yöksi hyllyyn ja ladataan siinä. Niin sille. Näin, kiitos Jumala tästä. Tämä on muuten Lenovon tabletti, jossa on semmoinen automatiikka, että se ei lataa akkua eli 60%, jos näin määritellään siellä. Eli se säästää akkua vielä. Turha ei lataa täyteen, koska akut voivat vähän paremmin ja kestää kauemmin, jos ne pystytään rajoittamaan niitä ladan täyteen. Ihan sama kuin sähköpyörän akussakin on. Timerilla voi rajoittaa, että laturista katkee virtaa, ettei se ota ihan täyteen. No joo, tämä nyt tässä. Olkaa kaikki siunattuja.